Sweet. Sweet. Tervetuloa pulloon! Tänään me kerron teille goottiuden synkimmät salaisuudet. Tää video on... Kuinka olla gootti? Unohda jo markettien luonnollisuutta suitsuttavat meikkivoiteet ja puuterit ja vaihda sen sijaan ehtaan aitoon luonnontuotteeseen, jolla saavutat kuolemanheleän kalmanvalkean ihon vain muutamissa minuuteissa. Kalpeus on kaunista, vain rahvas ruskettuu. Is being emo really all that different from being goth? Onks tää riittävän raju? Muista aina, että goottimeikissä enemmän on enemmän. Joko tää nyt on gootti? Etkö siihen yhtään oikeesti kuunnellut, mitä minä äsken sanoin? Kyllä mä totta kai haluan sitten kerran palais. Olipahan kyseessä gootti kuin gootti, kostuu housu tämän viittaankin etoutuneen verenimiän edessä aina. Tämän lakipykälän suhteen ei ole joustoa. Jos et tykkää, Et oo gootti. goottityyli ja piirretyt kulmakarvat ovat kuin contour ja highlight. Ilman toista ei voi olla toista. Voisi sanoa, että mitä ylemmäs kulmakarvat piirtää, niin sitä parempi. Himmeet EBM-kulmakarvat ovat goottimuodissa vuodesta toiseen. Mikäli tituleeraa itseään gootiksi, on Marilyn Mansonia palvottava Jumalan lailla. Poikkeustapauksissa myös Him ja 69 Eyes hyväksytään musiikkilistalle kirkon polttohevin ohella. Why are you dressed like that? Like what? Like you're going to a funeral. Miksi nämä kaikki on ihan eri sävyisiä? Pukeudun mustaan, kunnes löydän jotain tummempaa, on ainut ja oikea motto. Suski? Anteeks vaan, mutta mikäköhän gootti kuule kuvittelet siellä olevas niin? Anteeksi nyt, mut siis kuka täällä soittaa? No kuule, ainakin gootimpi kun sinä kuule tuut ikinä olemaankaan. Sinä olet kuulemma pinkeillä hiuksilla ollut ja pinkeillä vaatteilla. Kuule, ei gootit pidä semmosia. Sekin wannabe. Kai se sitten on. Eikä tässä sitten mikään mun auta. Roskiin, roskiin, roskiin. Girls, watch out for those weirdos. We are the weirdos, mister. Tämä tässä on nyrkki ja tämä tässä on sääntö. Gootti ja korkeat korot kävelevät käsi kädessä. Mitä enemmän korkoa kengistä löytyy, sitä enemmän skenepisteitä muilta gooteilta itsellesi saat. Kyllä näin on näkäräiset. Hello darkness, my old friend. Viiltely, paha mieli ja angstipalleruna pyöriminen kuuluvat goottiuteen olennaisena osana. Ei kai tässä muu sitten auta. Mikäli et viiltele, voit aina feikata arvet vain muodon vuoksi. Was the raven? Nevermore. Jos otat itsestäsi selfien, muista ottaa se oikein. Tässä seuraavassa havainnollistavassa demonstraatiossa näemme gootin kaikki eri ilmeet. Iloinen, surullinen, hilpeä. Saatanallisuus on se peruslähtökohta. Halpsi oli jo käytetty. Minkä helvetin me sitten valihen? Hei, nyt keksin. Aika hyvä. Kuka päätti, että lepakoks muuttuminen ja arkku sänkynä on outoa? Kekääle, Lindex, Kappaal, Pickpock, Kinatriko. Näihin kauppoihin ei sitten astuta. Todellinen gootti on oikea uniikki lumihiutale ja tekee kaikki vaatteensa itse, kankaita myöten. Sillä olemmehän kaikki niin ainutlaatuisia tyyliemme kanssa, ettemme halua ostaa muiden tekemiä vaatteita. Paitsi ehkä Killstaria. Mulle kerrottiin, että hän oli semmoisessa ihmeellisessä porukassa, joita sanottiin nahkatytöksi. Muistan erään päivän kun
Lapseni halusi välttämättä, että hän värjää tukkansa mustaksi ja mä olin sitä hirveästi vastaan. Ja mä järkytyin, kun mä tajusin. Musta oli tullut saatanan palvoja. Kaikki joiden mä tienasin myymällä itteeni tai varastamalla. Siitä kuuluu provikat pomolle. Heidät pakotetaan kenties aloittamaan huumeiden käyttö. Mikäli se ei vielä tässä video edetessä tullut silleen selkeästi selväksi, niin nämä kaikki on ihan siis puhasta parodiaa ja stereotypioita, joita minä muun muassa itse olen kuullut elämäni aikana. Koottiusa itsessään ei aseta ihmiselle yhtään mitään rajoja, vaan koottityylisenä voi olla ihan just sen tyylinen niin kuin itse haluaa. Voi olla koottia tykätä My Little Ponysta, tai voi olla koottia tykätä vaikka beigenvärisistä housuista. Eikä ole välttämättä edes pakko meikata, jos ei siltä tunnu. Tai voi katsoa vaikka Monster Highta fiiliksissä, niin kuin myöten Hämmäyksen kanssa. Minusta tuntuu, että aika harva kootti oikeasti on mikään masentunut kirkonpolttaja, vaan suuri osa minunkin tapaamista kooteista on oikeasti hyvinkin elämäiloisia ihmisiä ja tykkää vaan toteuttaa itseensä pikkasen eri tavalla kuin kaikki muut. Mie oikeasti käs sydämellä toivon, että nykynuoret osaisi olla lähdekriittisempiä kaikenlaisen tiedon suhteen kuin mitä vaikkapa itse oli silloin, kun me olin koulun penkkiä vielä kuluttamassa nuorempana. Koska me muistan itse nähneeni ton Saatana kutsuu minua -dokumentin koulussa uskonnon tunnilla. Ja mitäpä muutakaan sit niihin aikoihin itse osasi ajatella, kun että no kirkko on semmoinen auktoriteetti ja kirkolta tulee luotettavaa tietoa niin kuin vaikka valtiolta. Eikä sitä silleen osannut edes oikeastaan kyseenalaistaa, että onkohan tää nyt ihan paikkaansa pitävää. Ja sitä paitsi mustiin pukeutuva henkilö, gootti, voi kuulua kirkkoon tai olla kuulumatta, jos siltä tuntuu, koska nämä on kaikki niin kuin yksilön tekemiä valintoja, eikä sellaisia, mitä joku tietty lahko vaikka päättäisi sun puolesta. Koottius ei ole mikään uskonto tai mikään uskon lahko, joka määräisi tiettyjä asioita tai jolla olisi tiettyjä pelisääntöjä, vaan se on ihan kaikkea muuta. Obey your noodly master. Nuorempana minä halusin vartavasten olla gootti, nimenomaan mahtua sen pienen lokeron sisään ja minä yritin toteuttaa silloin itseäni mahdollisimman tiukasti sitä gootti-agendaa, voiko sanoa näin, gootti-agendaa noudattaen. Eli minä halusin niin kuin nimenomaan olla se stereotypinen goottityttö, joka tykkää siitä Nightmare Before Christmasista ja Marilyn Mansonista ja mustasta väristä ja ketjuista housuissa. Minun oma ajattelumaailma tästä goottityylistä avautui ehkä vasta siinä vaiheessa, kun me tajusin, että minun ei tarvitse mahtua sen goottilaatikon sisään. Eli minun ei tarvitse olla gootti, mutta minä voin silti toteuttaa minun tyyliä niin kuin omana ittenäni ja kokea silti olevani NS-goottityylinen. Tämä on hirveän hankala selittää, mutta tältä minusta tuntuu. Toivottavasti sä tykkäsit tästä videosta. Tämä oli ainakin hyvin erilainen toteuttaa kuin minun videot yleensä. Ja minä suosittelen ehdottomasti, että käyt katsomassa kans tuon puhelinkeskustelun toisen osapuolin YouTube-kanavan, eli Turmiottarin kanavan. Minä linkkaan sen tänne videoalaboksiin ja tuo infopallukkaan myöskin. Me nähdään tuttuun tapaan seuraavalla videolla, joten se on hei poti! Eikö ole hienot kulmakarvat? Se on vihaviiva. Eiks tää edes? Ne on niinku vanhat kunnon vihala-uivat. Vihaviiva. Ei kun mutta teet vain sellaista. Joo. Joo, just tuolla. Kovasti. Vittu vammasta. Jos joskus on elämässä semmonen hetki, kun tulee mietittyä, että mitä helvettiä minä elämälläni oikein teen, niin kyllä nyt on semmonen hetki niin aika vahvasti läsnä tässä touhussa, että mitäpä mien YouTube etten tekisi.